Minun nimi on Ilkka Herola ja edustamani laji on yhdistetty. Yhdistetystä erityisen hienoa tekee lajin monipuolisuus. Siihen vaikuttaa todella monta eri ihmisen kehon ominaisuutta, alkaen painosta, nopeudesta, kestävyydestä, liikkuvuuteen, taidollisiin ominaisuuksiin, rohkeuteen. Kyseessä on arvostelulaji, eli pisin hyppy ei aina ole paras, mutta loppujen lopuksi kuitenkin kello ratkaisee. Lajiin liittyy tietenkin paljon muuttujia, joihin urheilija itse ei pysty vaikuttamaan, ja sää on yksi niistä. Mutta on myös paljon muuttujia, joihin urheilijalla on paljon vaikutusvaltaa. Eri lajeissa kilpailumanipulaatio voi ilmetä hyvin erilaisilla tavoilla, ja nämä sääntöjen ja kilpailumanipulaation rajapinnat voivat olla hyvin erilaisissa paikoissa. Meidän lajissamme toki esimerkiksi tuomarointi ja nämä hyppypuvut ovat aika ajoin nostaneet päätään tällaisena aiheena. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että säännöt pysyvät mukana kehityksessä, jotta ei tule epäreiluja tilanteita. On tärkeää, että me urheilijat ja kaikki muutkin lajin parissa toimivat ilmoitamme sääntörikkomuksista ja kilpailumanipulaatiosta aina johonkin, esimerkiksi SUEKin ilmakanavaan. On äärimmäisen tärkeää, että lajien sääntöjä valvoo jokin riippumaton taho. Silloin voidaan varmistaa se, että sääntöjä sovelletaan kaikkiin urheilijoille samalla tavalla ja voittamisen mahdollisuus on kaikille sama. Silloin paras urheilija voittaa. Moi, mä oon telinevoimistelija Oskar Kirmes. Ja mä oon Jonna Salonen, naisten telinevoimistelun tuomari. Oletko koskaan ajatellut, että telinevoimistelussa olisi kilpailumanipulaatiota? Jos olisi jotain siihen kilpailumanipulaatioon, niin se olisi ehkä se tuomarointi. Niin, ja tietysti onkin hirveän tärkeää, että tunnistetaan tämmöisiä mahdollisia ongelmia ja semmoisia, jotka just tekee sen, että voimistelijat ei saakaan oikeudenmukaisia pisteitä. Et sitä tietysti pitää arvioida koko ajan ja niin oikeastaan tehdäänkin sekä kansallisesti että kansainvälisesti. Ja tarvittaessa sitten tarkistetaan niitä sääntöjä ja kilpailujen järjestämisohjeita ja kiinnitetään huomiota siihen kilpailun kulkuun. Ja tosiaan sitten tuomareiden toimintaahan ihan siis niin kuin pistetasollakin voimistelussa seurataan. Tämä on yksi asia, joka tarvitsee seurantaa. Joo, totta kai. Että mäkin olen joskus tuomaroinen pikkupoikea niin kotisalilla, niin kyllä mä huomannut myös, että menee niin tosi nopeasti. Ja varsinkin jos löytyy niin paljon vähennyksiä, niin se on erittäin vaikeaa ja kunnioitan todella paljon. Teidän duunit, se on hieno juttu ja tärkeä juttu meille voimistelijoille myös. Mut hei, tosi kiva kuulla, koska tietysti sen eteenhän on tehty tosi paljon töitä niin kansainvälisesti kuin kansallisestikin, niin me mietitään aika paljon näitä asioita, että on tämmöisiä esteellisyyssääntöjä esimerkiksi olemassa. Ja sitten, niin kuin varmasti tiedätkin, niin esimerkiksi kansainvälisissä kisoissa, niin ne tuomaripaneelit arvotaan ja sitten kun ollaan finaaleissa, niin siellähän on niin kuin esteettömät tuomarit silleen, että jos sä vaikka oot finaalissa, niin siellä paneelissa ei saa olla Suomen tuomaria. Ja tämmöisillä keinoilla ja niin kuin sillä tuomareiden työn seurannalla, niin pyritään just nimenomaan ehkäisemään tätä. No se on hieno juttu, tärkeä juttu myös. Urheilu on hienoa ja monipuolista. On niin paljon erilaisia lajeja. Jokaisessa lajissa on omat ominaispiirteensä, jonka vuoksi niin riskit kuin haasteet vaihtelevat lajikohtaisesti. Joskus oikean ja väärän raja on häilyvä. Sen takia on tärkeää, että sinä ymmärrät oman lajisi riskit ja osaat toimia oikein. Reilussa pelissä jokainen on voittaja.